Danny, syksy tuli, retrojengi kiertue, sitä ei koskaan nähty. Mitä tapahtui? Tapahtui sillä lailla, että taiteilija Frederick muutti palkkiopyyntöään ja ajatteluaan sikäli, että hän oli sitä mieltä, että hänen pitikin yhtäkkiä palkata ylimääräinen orkesteri. Se piti maksaa, kun lähtökohtana oli siis se, että meillä kaikilla solisteilla me sovimme saman palkan ja meillä oli yhteinen orkesteri, ei me oltaisi tarvittu mitään toista. Mutta Frederick halusi omat ihmiset mukaan ja sitä ei taas halunnut meidän tuottaja. Ja sanoit tuossa äsken, että kiertue peruuntui Reetun manööverin takia aika myöhään ja se ei vissiin herättänyt ainakaan hurraahuutoja. Ei herättänyt hurraahuutoja eikä kunnioitusta, koska tämäkin ammatti perustuu lupauksiin ja lupauksen peruuttaminen viime hetkessä aiheutti 15 ihmisen työttömyysjakson, johon ei enää tässä vaiheessa voitu vaikuttaa, että en kokenut sitä reiluna ratkaisuna.